se olisi Kanin Pieru täällä näin, eli... I don't know what I just said. But I don't speak Finnish because I speak only suomi. Minä en puhu suomea, mutta minä puhun pelkästään suomea. Onks mä terve? Mulla on 3. Miksi kukaan ei ota aironeita? Mulla on ihan törkeästi aironeita. Mulla on jo 6 aironeita. Mulla on jo yli 10 melkein. Ok, mulla on niinku... Mulla on 7. Mulla on niinku 14 ironia ja nyt 15. Timanttia. Hakemaan puuta. Et oo oikeesti tosissas. Joo, tässä on. Mut sitä ei voi hajottaa kivipikillä enää. Joo, ei voi. Se olisi kyllä aika hyvä, jos vois. Ei tarvii craftaa ite uuni. Jos tässä on vaan 2, niin sillä ei vittu, tässä on 3. Tuäkkiä. Koska kaikki ovat niin sokeita, niin kukaan ei huomaa noita aironeita varmaan tuossa. No niin, ota tässä koolia. Mulla on. Eikö näitä aironeiko ei saa hakata? Vielä diamantit. Mä oon tässä tälleen joulun. No eikö ne näkee? Mä blokkaan. No nyt ne ainakin näkee se. Mä on sama. Sulla on pippi. Seisot siinä, kyykit siinä silleen. Tää on tosi... Mä kyykin tässä koko loppumatsin. Etelekka. Nyt tulee kyllä mielenkiintoisin video ikinä. Mä kyykin tässä koko loppumatsi. Sen kun kyykyt. Jos mä hei kuvittele jos mä voittasin sen kun mä oikeesti okei mä lähden tästä. Oliks toi keltainen? Onks täällä keltainen? Se oli vihreä, se oli toi vattu. Saikko nää ne ironit? Ironit. Minun, nää on sitten minun, että et saa ottaa näitä. Ai mitä? Ainoita ironit. Nää on minun ironit, jotka mä sinne laitan. Mulla oli se... Lähdetään träkkäämään. Joo, sori kun me ei puhuta teille mitään, koska tää on mun eka video, mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mä oon tosi haipeissani. Okei, mulla on 2 muuta kanavaa. Tää on se mihin mä tuun tekemään aktiivisemmin videoita. Että nyt jos heti kaikki kommenteissa sitten. Että se on toinen kanavan nimi. Ihan nyt kaikki sitä tehkääs. Tehkääs ihan vaan. Älkää tehkää please. Jos teette niin ihan vaan aukoa. Hei, jos mä saan tälle videolle 1 tykkäyksen, niin mä teen face revealin. 1 tykkäyksen. En mä nyt oikeesti mitään face revealia tee. Luuletteko te, että mä oon noin typemä? Jos tulee 100 lipeä. 50 lipeä aina. Jos tulee 1 miljoona tykkäystä joskus tälle videolle, niin sitten voisin tehdä. Siis oikeesti sä veit mut diamondit. Löysitkö äsken diamondia? Joo. Niin joo, ne kun mä kräkkäsin, mä etsin ihan huolella näitä. Kato kuinka paljon mä hakkasin tästä, että mä löysin yhdet timantit. Oota, mä katon. Tuu kattoo. Oikeesti. Ja siinä oli 2 timanttia. Oli vörtti. Oli kyllä vörtti. Joo, mäkin saan. Elää mun uunia räpellä. Mut siis tää kanava mä en saa tästä mitään rahaa. Enkä kyllä haluaiskaan saada. No en mä tiedä saanko mä, mut en mä tiedä. Et halua kumminkaan. Niin en halua. Et jos joku nyt... No YouTube on sitä varten, että siellä on ihmisiä, jotka katsoo mun videoita. Mä en oikeesti ihan siis niinku se on oikeesti, että YouTubesta... Okei mä ymmärrän. Monet YouTubejat elää rahan YouTuben avulla, mutta siis niinku mä en ymmärrä sitä järkeä siinä. Tiedätkö sä, mutta oli Kaliforniassa kosli? Jos nyt kaikki alkaa haukkumaan mua, että mä matkin bow-komboa, siis joo mä myönnän. Mä ton kombon tosta hankin, mutta mä halusin tehdä YouTube-kanavan, mikä niinku on silleen, että kun... Onks nää muuten... Silloin kun me ollaan pelattu niitä 1v1 joskus. Niin niin. Joskus tosi kauankin sitten.
Niin, sähän et sanonut mulle oikein paljon komboa, niin mä vähän mietin, että olisiko joku kombonimi. Ja mä vähän kyllä tuli sieltä bow-kombotakin, että ei siinä mitään. Ja sitten hard-kombo tuli siitä, että... Nyt mä oon komponut sua välillä aika huolella. Niin, mutta... No muistatko se yhden ajan, kun sä häksäsit? Ai mitä? Muistatko se yhden ajan, kun sä häkkeellä vettit? Mä vedin häkeillä. Muistatko sä se kerran? Ei, siis sä oot kerran ollut häkeillä. No, sä oot. Kommentteihin laittakaa, kumpaa uskot. Kande uskoo mua, koska toi ihan oikeesti veti kerran. Okei, mä oon pelannut häkeillä, mutta mä voin näyttää vaikka huomenna. Tehdä huomenna YouTube-video ja näyttää mun version kanssa, että siellä ei enää oo mitään. Koska siis mulla oli kaikkea hauskaa häkkeä, mutta ei oo enää. Mä voin näyttää, mä teen huomenna videon. Monta timanttia sulla? Jonkun verran, eli ei yhtään. Oi vittu. Niin mä en halua, että mun kanavalla kiroillaan, että vaikka pitää turpeskin. No mitä sä sinä Skywars-videossa, mikä me kuvattiin, mutta sitä ei kyllä avaa kupaa. Niin, koska se fails. Mulla on 7 timanttia, vois Aironenkin käyttää. Meitä on toisiksi. Meitä on vähiten. Paskanmarjat. Paskanmarjat on hyvä sana, koska paska ei ole kirosana, vai onko? Se on luonnontulo. Niinpä. No diamond on found. Lol. Siis tossa on... Kato! Tossa on ironia. Kukaan ei huomannut sitä. Mä tarvin, mulla on vähän aikaa. Skännää. Siinä oli 1 aika. Skännää silti. Niin. Näin tehdään, right-klikataan vaikka... Ok, eli... Siis kato missä ei oo, kukaan ei oo löytänyt tätä timanttia. Vittu! Etkä sä oot saanut sitä. Älä kikkilöile. No et niin. Mä sanoin niin. On källi. Kikki Oli vielä pari airon. Älä sano, että tohon on jäänyt niinku tyyli joku 1 airon. Mitä mä en oo huomannut. Mä teen airon blokin. Lol. Why? I don't know. Because you are so much nigga like... You like us niggavas stupid. You collect. Chicken. Africa. Me ollaan hyviä englanniksi. Gabio gay. Eikö ollakin me hyviä englanniksi? Ja mutta kuuliks sä mitä mä sanoin? Mitä Kääpiössä sä sanoit? Mä sanoin, että sä olet Kääpiö mua Afrikasta. Mitä? Kääpiö mikä on piste Kääpiö Afrikasta vai mikä? Kääpiö on porno. Afrikasta vai? Mä oon keksinyt tuon luokkalaisen kanssa, ei semmoista jos olemassa. Hihivälityksiä. Ihme kikkelöiksiä. Toi oli kyllä aika valmisen kuuluu. Mitäkkiä ruokaa? Mä oon tää pölyä kaikki ruokaa. Mulla on aika paljon ruokaa ja... Oi pees. Muistatko sen yhden prikkeeseen asti? Mulla oli niinku... Mä kuolin tyyliin melkein siihen mun ruoan puutteeseen. Ai se tänään. Niin. Niin. Meillä on aika paljon ruokaa kans. Ihan for real. Mulla on 5 tällaista paistettua steakkia ja 3 kookket porno. Just oli sanomassa, että porno. Mulla on paremmat kamat kuin sulla. Ihan oikeesti on. Onko nää tosissas? No, mulla on Diamondses. Mulla on Ironfallit perikke, sit tulee niinku... 10 sekunnin päästä. Niin. Ja mulla on Diamond-miekka kans. Mä en suunnilleen saa Ironfalleja. Ja siis... Just sain. Mä oon
sen takia niinku halusin... Oho. Ja Tuliko mun Britkes? päkki on tällainen Nerox V5K päkki. Hei, tulkaa tän. Mä voisin jättää tän deskiin. Mä menen jo. Mä oon sun takana. Lähetään midiin. Talo, voi, tänne pääsee, mennään. Jolo. Tää on niinku talo. Miks näin? Näillä ei oo kamaa. Tässä on aivopulli. Tapas se, tapetaan se. Mä oon lovi. Mä saan sen tapettua. Mä tapoin se. Tuu keskelle. Mä tuu auttamaan. Mulla ehkä jahtaa. Mulla ei oo edes full aivoneita. Eikö full aivoneita on? Ei täällä on tyyppi kai. Ei, paljonko sulla on HP:ta? On mulla jonkun. Anna soppa jos sulla on. Ei oo enää. No mulla on vaan hulluna tää omenia sitten. Voi vittu. Joo, ei mennä siihen. Ei jätkä. Mennä. Selkä. Ei, onks toi Sama. Mä en muista nyt me ollaan tässä yhdessä. Hei täällä oli tyyppi, mä näin neitäkin. Joo, siellä on 2. 3. Tästä niinku suoraan alaspäin. Mä käyn täältä kattoos. Täällä on 2 jätkää! Niin, mutta kun mä ja Tammo ja tiimmeitti mennään täällä. Mä tapan nää. Mä tapoin 2 tiimi. No 2. 2 tiimin. No oli ehkä periaatteessa 2 tiimi. Ne oli viimeiset jätkät, oho ei ollutkaan. Mulla on stäkki on mennyt ihanaa. No mulla kans, tai no puuttuu 2 stäkistä. Nee, mulla on enemmänkin kuin stäkki. No niin, että punaiset on midissä. Musta tuntuu, että me ollaan voittamassa tätä. Joo, ei voitetakaan. Älä sano mun sanonen. Katonpa montako vielä punaisia. Toivottavasti noille ei oo paljon kamaa, koska muuten me... Ei täällä on tyyppi. Älä sano, että... Onks tää punaisten saari? No diamond or found. Mä vahingossa träkkäsin. Missä se on? Miinus. Ujuma. Selkä. Takamaku mulla. Auttaa. No auta ite mun 3 HP. Pirun lapsi. Näetkö sä on? Siis Läppi. miten mä tapoin sen, mitä? Kato chattia, mä tapoin sen mun Iron. Niin se kuoli Valdemakeen siitä vielä. Niin. Miten mä löin sitä viimeisimmän kerran? Hei tuu. Punaiset on sun ainoa. Hei, otetaan... Tää on yksi keltainen, yksi keltainen. Otetaan tätä yhtä jätkää, koska se on meidän... Jos me ei olla 3, niin me hävitään tää. Varo, ne on linnoittautunut keskelle. Onks sulla bovi aimbotti? Onks sulla aimbotti? Joo. Tuolla, missä se on se yksi keltainen? Missä sä oot? Siinä. Noi tulee. Mulla ei oo appleekin. Kato! Koko tiimi vastaamme! Kato! Kiitos, ei! Joo, mennä. Kenen saari tää oli? Mennään niin selkään täältä. Joo, ei kiitos. Ei mennä. Ei kiitos. Tuo on yksi punainen. Siinä on Steve Skinny. Nyt sillä on Bovi. Se on Bovi Skinny. Jolo! Sama. Vittu, lakasi mä melkein. Sitä 4! Juokse. En minä juokse! Okei. Niin. Mä juoksen keskelle, kun siellähän ei oo kukaan. Täällä on se meidän teammate, me ollaan trapped. Paska! Älä sinne! Turpa kiinni! Mä tippain. Turpa kiinni! Sä mua kuriksta, perkelee. Kuoliks sä? Äysti!
Vittu, sä oot keskellä. Siellä on chesteistä aika paljon. Ne tulee keskelle. Ei ne näe mua. Keskellä saakeli. Ei ne näe mua. Vittu no ekkeene. Hetkonen, toi on mun tiimiläinen. Niin. No, kyllä te voitte voittaa. 4 vastaan kappale. Ja noi kaikki on tossa. Ei Niin. vittu. Onko teillä kato ne chestit, että onko siellä bobia. Sitten hyppäätte vaan näin selkää silleen. Jos me voitetaan tää, niin mä nauran. No mä nauran sulle vielä lujempaa kuin sulle koko elämässä aikana. Tuollaanko se tuolla? Jos mietin tuon miehen laulu ääntä ja tätä laulaa, se on jotain sen pitkät pölyä pois siitä. Ihan niin kuin se olisi ollut likainen sieltä peukalta tai vähän repaleita. Että olisi voinut jämäkämmin esittää tätä biisiä ja Äysti! sanotusten takana. Äysti! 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 Tiedätkö se pitäisi tarkoittaa? Äkillä, että sä vaan huot koko ajan äysti. Paloja jalat ja sitten kädet. Kuoliko sä? En! Me saatiin niiltä yksi alas. Me voidaan voittaa. Me voidaan voittaa tää. Tää menee oman kyllä aika pro. Tulee. Monta HP. Täydet. No miksi et sä fighttaa? No ehkä kun toi... Jolo. Enkä mä ymmärrä sen tarkoitus. Mene sinne ylös sen mukaan. Blokkaa se reitti äkkiä ylös. Soittimista just esimerkiksi puhuttiin joten rakaa. Mutta Hard combo. Jos me... Joo, missä ne on ne punaiset? Tuossa. Ei he. No se yksi tulee. Volume Illuminati. Jos ne vaan juoksee tästä, niin ne ei huomaa ja tippuu tänne. Ei tippukaan. Jos... Miksi? Kumpi teistä laittoi ton veden? Toi. Mut siis me voidaan voittaa tää. Tästä tulee... Mitä helvetin takia? kappale. Levylautakunnassa jossain Ei vittu. No se jäi, se oma ei jäänyt. laulumaassa Sä et pysty selviämään. Voinpas. Se vesi tippuu koko ajan. Cohen ja konneksi Robbie Williams. Se vesi tippuu. Levylautakunnalle Vektataanko tää peli loppuu vai? kun kaiken tämän kuuntelin, vaikutiko tämä sinun tulevaan lauluusi, jonka kohta... Pääsitkö sä? No siis kyllä mä niinku edelleen huomaan sen, mutta pidän No paska. Jarat Cohen, niin se varmaan on jatkossakin, että näistä mä Kuolluko sä? siitä, että No kuolen, mutta toi Applekitti on niin paska. niin sitten lopulla Over. ja hienoa tietysti, että kotimaista. I can't die! Siitä se Look at this! Mä spektaan sitä toista, kun se on kuoleman partailla. Ollaan vielä niitä koko lautakunta ensi lauantaina. Siinä on tosi kovaa porukkaa täällä. Mä selvisin. Helvetti joo. Trappareiden ja lähes kanta-isä Babyface. Mä selvisin! Lol. Se on 2v3 vielä. Nyt se meidän oma rakentaa koko ajan jotain sakelin trappia. Ne jätti sut rauhaa. Ei jätteen, siellä on yksi. Nyt se lähti. Niin, nyt se heittää mua tuolta takaa. Eiks ne huomannut, että mä en kuollut? Tuo ykköllä. Missä säkin oot?
täällä... Ne träkkäys. Shifti pohjassa. Ne löysi. GG siis. Kuvauksea mun. Kuvaan siis. Kiitti kun katsoitte siis. Tää oli oikeastaan aika intensiivinen, mutta kiitti kun tykkäsitte, ja jos tykkäätte, niin mä annan teille 5 € jokaiselle, ja miksi tää on purple kai, mutta aivan sama. Joo, ja tän tyypin ei kanavaa, ei tule deskin, koska hänellä ei ole kanavaa, vai onko? Ei. Joo, eli... Hei, laita semmonen juttu kuin vaikka mun IG:ssä. Ok. Se olisi Mors Kapris Kakka